No niin, terve vaan kyllä katselle, meikäläinen on Pottuks. Ja tähän pitkästä aikaa uusi haastevideo. Mä en ole tehnyt varmaan melkein 10 vuoteen mitään haastevideo, niin ajattelin, että vois nyt tehdä tämmösen. Ja tällä kertaa kyseessä on Turkisk Pippiri World's Hottest, tämä Turkin pippurihaaste. Varmaan osaan kerran näkemäänkin tämä jo monelta muulta sisällön tuottajalta. Ja kyseessä on siis 3 eri tulisuusta omaavaa Turkin pippuria. Se on niin kuin miedommasta vahvimpaan. Ja ideas pitää niin kuin yhtään minuutti suussa purasta, syö se kokonaan, sitten taas minuutti suussa purasta, syö ja sama homma viimeiselle. Mutta eiköhän me pidemmittä puhua, että lähdetään suoraan syömään. Mä en tässä mitään kummempaa unboxingia pidä tässä, koska täällä ei ole kuvan ohjeet näistä. Sekä tulisuusaste tässä paketissa. Ei mitään sen kummempaa, itse karkit tietenkin. Tosiaan unohdin sanoa tässä videon alussa myös sen, että mulla tässä tämä parempi puoliso tekee myös tämän testin tässä tai haasteen tässä ohella. Että jos sieltä kuuluu jotain ylimääräistä mölyä, mikä ei ole minusta lähtöistä, niin se johtuu tästä toista osapuolesta. Minä olen kuule täällä hiljaa istumaan. Kyllä. Joo, eiköhän mä nyt pidemmittä puhetta lähdetä syömään tämän. Mulla tosiaan kellosta tulee minuutti aikaa. Lähdetään tästä ensimmäistä vihreästä. Ja minuutti pitäisi pitää suussa, sen jälkeen purasta syö kokonaan ja ottaa uusi suuhun sen jälkeen. Mutta eiköhän lähdetä. Voi ei. Jep. Voi ei. Kyllä tuntuu aika ilkeellä tämä ensimmäinenkin. Oh no. Jep. Tämä on tosi pahan makuinen. Se on hyvä, että mulla on just ollut semmoinen niinku kurkkutauti. Oikein mukavasti. Tämä ei oikein hirveän hyvälle tunnu kita-alaessa, eikä kurkussa. Tämä on niiltä toisilta poppamiehen karkeilta. Mitä meillä oli. Ja ne oli niitä tulisia. Joo. No onneksi mä oon vasta niinku kevyin näistä. Mulla vuottaa silmäkin tässä. Aha, siinä oli jo minuutti. Niin nyt myös purasta. Joo, aika nopeasti se hävisi kyllä. Näköjään. Ja mulla tosiaan on siis yskä, ja se ei välttämättä ole pelkästään tämän karkin syytä, että minä yskin. Et se myös vähän sitä, mutta tämä ensimmäinen oli jo tulinen. Sitten pitäisi pitää seuraava. Mä en tajua tuota viimeistä. Niinkö meinaat? Huhhuh. Hyvin tulee limmaa kurkkuun tästä. Joo, eikö vaan seuraava sitten. No minuutti valmiina on. No niin. Tämähän maistuu jo pahalle. Hävä jumala. Mutta ei ole niin pahaa. Ei. No kun tottu tuohon poltteeseen jo, siis onhan tää pahaa, mutta kun tietää mitä on vastassa, niin tää puraseminen kyllä on ihan hirveä. Kyllä mulla ainakin niinku polttaa koko suuta ja silmät vuotta. Tää on oikein hyvä. Ei, mutta mä kuvittelin, että tää on erilainen tää haaste. Ei tää... No, ootahan vaan kun tähän mennään. Voi ei, nielasin huonosti. Niin mäkin. Voi ei! Ah. Ei tässä oikein voi puhua. Aha. Siinä oli minuutti. Mä en halua purasta tätä. Joo, kyllähän tulisia on. Herra Jumala. Tuo on paha makuinen. Joo, mulla on hyvä silmät paluu. Tällä hetkellä vuotaa vettä ja... Joo, eikö vaan seuraava. Tähän yyttäni.
Nyt rupee mullakin silloin tuota, eikä... Ei, mulla on karkkia tossa. Joo. Ei tiedä niin huonosti. Ei. Se on kuin välitön yskä. Se perkele, kun aikuinen mies itkee kuin turkinpippurin takia. Tää on muuten pahaa, kun tän nieläsee, tai siis purehtaa. No se mulla alkaa valluu ihan... Tällä hetkellä vesi niin kuin ihan joka paikassa. Mutta ei tää silti ei oo niin paha. Mä luulin, että tästä tulee semmonen usvanen olo ja semmonen, mutta ei. No, se oli minuutti. Ei jumalauta. Tämä ei vielä ainakaan polttanut yhtään, mutta aha. Se tulee vähän jäljessä. Jep. No mutta eikö se ole nyt suoritettu? Joo. Ai perkele. Se olisi melkein, että mä niin pahaa oo, kun esim. Habaneros vedät suoraan. Tuli silloin joskus, siitä on yli 10 vuotta aikaa. Tuli vedettyä striimissä haasteena, että ottaa habaneroa ja naamaa. Niin ei tämä niin pahaa oo. Et siinä mä kuitenkin käytin maitoa ja leipää apuna. Tässä mä en oo käyttänyt vielä mitään, eikä mulla itse oo tässä edes mitään. Mulla on vesituoppi on tuossa. Ja no roskakori on tuossa, mutta mitään muuta ei. Kyllä mä niinku saa aikaa sen, että yskittää ja kyynet valluu silmistä, mutta ei tää niinku... Mä uskon, että se on niinku koske silmiin. Mutta ei tämä niin pahaa oo kyllä kuin habanero esim. On. Kyllä huomaa, että ei oo tulisen kaveri meikäläinen ainakaan, että niinku reaktio on sama kuin kaikki nesteet puskee ulos, niin ei ole aika hyvä. Mutta ei tämä niinku tästä enää oikeastaan mihinkään niinku mene, että vaan rupeaa koko ajan niinku häviämään enemmän tämä tulisuus tässä. Toki silti vuotaa silmät. No mutta eipä siinä. Tämä haaste oli tässä. Kommentoikohan sinne videoon, jos haluatte nähdä lisää jotain haasteita. Tämä oli tämmönen ihan ok haaste, että niinku vasta alkajallekin todella hyvä. Ei ole liian kuuma, vaikka on aika hotti, mutta ei kuitenkaan liian hotti. Mutta ei siinä. Kiitoksia kaikille vaan kahtomisesta. Nähdään seuraavassa videossa, että se on moro!